Seuraavana aiheena iteraattorit. Tässä kun ollaan nyt syksyn mittaan olio-ohjelmoitu, niin me ollaan totuttu siihen, että meillä on yksi luokka ja kaikki se toiminnallisuus kirjoitetaan sinne luokan sisälle, sen jäsenfunktioihin eli metodeihin. Eli tuntuisi myös loogiselta, että me laitettaisiin kaikennäköiset algoritmit myöskin näiden tietorakennesäiliöiden jäsenfunktioina. Iteraattori on kuitenkin erillinen olio. Miksi? Eli tässä on ajatuksena se, että tällainen algoritmien geneerisyys on laajempaa kuin pelkkä tyypin auki jättäminen. Eli äsken me opittiin se edellisellä videolla, että meillä voi olla erilaisia tai sellaisia tietorakenteita, joissa mietitään se tyyppi auki. Niin tässä nyt vielä viedään sitä vähän pidemmälle, eli jätetään se algoritmikin vielä ihan erilliseksi. Eli iteraattori jättää auki sen kokonaisen sen tyypin, mutta se jättää myös sen tietorakenteen auki. Ja tietysti algoritmia ei silloin tarvitse kirjoittaa erikseen jokaiselle säiliölle, vaan jokainen geneerinen funktiomalli tässä tapauksessa toimii kaikkien säiliöiden kanssa. Ja me voidaan niitä iteraattoreita sitten käyttää myös meidän omien tietorakenteiden kanssa, kunhan nyt sitten tietysti toteuttaa ne tietyt vaatimukset. Eli mitä tämä iteraatio nyt sitten meinaa? Eli tämä meinaa sitä, että meillä on jonkinnäköinen tietorakenne, ja on hyvin tavallista, että me halutaan käydä niitä alkeot läpi yksi kerrallaan. Eli Javahan tarjoaa siihen sen kätevän for each-rakenteen, jota me on käytetty tässä kurssilla aiemmin. Se on ihan ok, mutta se ei riitä kaikkeen tarkoitukseen. Eli tyypillinen perus rakenne voisi olla, että me lisätään meidän luokkaan tällaiset metodit, niin kuin anna ensimmäinen, me päästään sen ensimmäiseen alkioon, sitten anna seuraava, jolloin se hyppää sen seuraavaan, ja sitten tarkistetaan, onko se loppu. Eli tällöin se, niin kuin se säiliö, tietorakenne, muistaisi itsensä, missä alkiossa se läpikäynti on sillä hetkellä menossa. Siitä syntyy nyt muutama ongelma. Eli sen säiliötila koostuu siis sekä sen listan alkioista että läpikäyntipaikasta. Ja nämä tällaiset anna ensimmäinen, anna seuraava muuttaisivat väistämättä sen säiliön tilaa. Eli silloin se, niin kuin, se eläisi C++ssa varsinkin, niin me ei voitaisi ottaa sitä niin kuin vakiona konstina vastaan, jos sitä kerran muutettaisiin. Plus, että entä jos me halutaan lukea sitä kahdesta kohtaa, me halutaan lukea samaan aikaan viimeistä ja ensimmäistä alkioa ja tulla lopusta alkuun ja alusta loppuun. Tällainenhän ei tietenkään toimisi, koska tämä sisältäisi vain yhden mahdollisuuden läpikäynnille. Eli ratkaisu on, että luodaan kaksi eri luokkaa, eli on se meidän säiliö, on se nyt ArrayList tai meidän joku itse rakentama luokka. Ja se ei sisällä mitään paikkatietoa. Sitten meillä on erillinen kirjanmerkki, eli iteraattori, joka vaan muistaa sen, että missä kohtaa säiliöitä me ollaan läpikäymässä. Eli tämä on sellainen hyväksi havaittu design pattern -suunnittelumalli, ja sen nimi on iterator. Ja tähänkin tietysti törmää tuolla Object Oriented Programming Techniques-kurssilla. Ja tässä on nyt esimerkki, käytetään ArrayListia, joka nyt sisältää muutaman stringin, eli laitetaan sinne kirjaimet ABC, tämä on ihan pässinlihaa. Sitten me luodaan iteraattori, eli me tästä meidän ArrayList-oliosta kutsutaan tuollaista iterator-metodia, joka palauttaa meille iteraattorin, jota me sitten voidaan käyttää sen taulukon ArrayListin läpikäymiseen. Eli me kysytään while-silmukan sisällä sillä iteraattorilla, että onko siellä olemassa seuraava olio. Jos siellä on, niin silloin me jotain tehdään, me otetaan sieltä se seuraava olio, eli me kysytään iteraattorilta next, se palauttaa meille sen seuraavan olion sieltä elementin. Ja tietysti kaikki Javan oliot on tyyppiä object, se on se kantaluokka, joten tuollaiseen object-elementtiin me saadaan se sieltä talteen, ja me voidaan tulostaa sitten se elementti sieltä ulos. Eli tämä tulostaa nyt ensin A, sitten B, sitten C, ja sitten kun se C tulostaa, niin me kysytään, onko siellä enää seuraava, ei ole, joten hypätään seuraavalle riville ja tulostetaan tyhjä rivi. Sitten tämä oli tässä tällainen perusiteraattori. Tällä me ei voida muokata, muuttaa sen
ArrayListin sisältöä, niitä alkioita ei voida muokata. Sitten jos me kysytään list iterator tältä ArrayList-oliolta, eli tämä LITR sisältää nyt list iteratorin. Tämän avulla me voidaan muokata niitä elementtejä. Eli taas kysytään, onko siellä while-silmukassa, että onko siellä seuraavaa. Jos on, otetaan se elementti käyttöön tuolla nextillä, ja tässä muokataan sitä, että siihen perään lisätään plusmerkki. Sitten tuossa pitäisi olla nyt näköjään sisennys. Mennään eli siis tämä meidän iteraattorihan tässä nyt hyppäsi tässä kohtaa aina seuraavaa. Eli lopulta se jäi sinne viimeiseen alkioon. Eli nyt me voidaan tässä seuraavassa while-silmukassa lähteä pakittamaan sieltä lopusta. Eli kun tämä on mennyt sinne loppuun, nyt mehän lähdetään sitten menemään takaisin alkuun päin. Ja otetaan taas sieltä, otetaan nyt tällä kertaa edellinen, kun me ollaan menossa alkuun päin. Edellinen alkio ja tulostetaan se ruudulla. Eli tämä tulostaa sitten C plus, V plus, A plus ja lopulta rivinvaihdon. Me voidaan myös ihan luoda uusi list-iteraattori ja alustaa se sinne loppuun tollasella, kun me kututaan sitä listan kokoa, niin silloin tämä alustuu tuo iteraattori sinne loppuun, ja sitten me voidaan tuolla hash-previous ja previous-metodeilla kulkea sieltä lopusta alkuun. Tämähän ei sinänsä for each-silmukalla onnistu. Ja tästäkin katsotaan sellainen pikainen esimerkki. Eli me tarvitaan nyt ensin joku kiva tietorakenne. Mikä nyt tietysti on kaikkein helpoin, että me käytetään sitä ArrayListia. Ihan hashmapit kelpaa. Me voidaan tehdä omat luokat. ArrayList. Näin ikkästään, ja täällä meillä ei ole käytetty tätä ArrayListia, joten importataan se mukaan. Tänne voidaan lisätä uusi koira. Sille pitää nyt antaa niitä parametreja, tai sitten ei anneta parametreja. Ei meidän tarvitse sinne parametreja antaa. Tämä on vaan tuollainen default-koira. Sitään niitä sinne 3 kappaletta. Eli nythän meillä oli sitten tämä tällainen for each-rakenne, jossa me otetaan se tuolta tietorakenteesta aina yksi koirakäsittely. Tämä on siis tuttua huttua. Ja nyt me voidaan sitten kutsua sen koiran pateta speak-metodia. Se tulostaa nyt ruudulle. Tämä on nyt ihan tuttua pässin lihaa, eli meillä on 3 koiraa ja sieltä 3 kertaa tulostu toi match speak. Mutta me voidaan tässä nyt sitten käyttää myös sitä iteraattoria. Täältä me saadaan iteraattori tai listiteraattori. Tässä tapauksessa, jos me nyt käydään vaan läpi, niin tämä iteraattori liittää. Ja täytyy taas importata se käyttöön. Eli tehdään while-silmukka iterator has next. Sitten taas ollaan tulostamassa. Mitä me ollaan tulostamassa? No me halutaan sieltä se iterator next, joka palauttaa meille nyt sen olion ja hyppää sitten, tai se siinä vaiheessa vielä palauttaa meille sen seuraavan olion. Me tiedetään, että se on koira, joten me voidaan se testata koiraksi. Ja sen jälkeen me voidaan laittaa se lopputulos puhumaan. Tänhän voisi tehdä nyt monella rivillä, mutta se voi tehdä näin kivasti yhdelläkin rivillä, koska pystyy. Ja jos me ajetaan tämä ohjelma,
nyt se tulostuu tuo sama rivi siellä 6 kertaan, koska me tulostetaan molemmille koirille. Tai molemmille siis kahdella eri tavalla tää 3 koiraa läpi. Vastaavalla tavalla me voidaan sitten mennä se takaperin läpi. Silloin me tarvitaan list iterator. Ja tänne me voidaan antaa nyt sitten se tuo koko. Ja tietysti nämä pitää olla. Käytetään sitä meidän luomaan listiteraattoria, niin homma pelaa. Eli nyt tää tulostuu tää lista vielä kerran läpi tonne. Noin. Eli tää. Tässä nyt on 3 eri tavalla tämä tehty, eli tällaisella for each-ilmukalla me ei päästä niin kuin menemään lopusta alkuun, jos ei me ensin käännetä tuota listaa ympäri. Tällä iteraattorilla me pystytään käymään se kivasti läpi, ja listiteraattorin kautta voidaan se käydä väärinpäin läpi. Mikä ei siis estä, että meillä on 2 eri iteraattoria pyörittämässä näitä listoja, eli nyt voidaan sotkea sekaisin nämä ITR ja LITR. Me voidaan toinen lähteä käymään lopusta alkuun ja toinen alusta loppuun ja sitten laskee vaikka summat, jos meillä olisi jotain numeroita näissä. Semmonen homma tässä nyt oli tätä geneeristäkin geneerisempää koodia. Meillä tosiaan meillä omille luokille me voidaan rakentaa tämä iterator-metodi sinne, käyttää sitä iterator interface taitaa löytyy, rakentaa sitä kautta sitten tota iterator metodi, joka palauttaa sitten jonkunnäköisen iteraattori, jolla me voidaan meidän omia luokkia käydä läpi vastaavalla tavalla. Tai siis jos me tehdään tällaisia omia tietorakenteita, ArrayListin korvikkeita, jos on tarvetta. Mutta eipä tässä, tämä oli kaikki tarpeellinen tällä erää tästä.